moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viimeksi jäimme siihen, kun Teemu näki kummallista unta. Mutta mitä sitten tapahtuu? Mennään ottamaan selvää. Oi, tuossa on kummitus! Mitä kummaa? Yhtäkkiä paikalle ilmestyi kummallinen joukko. Kuka tuo on? Teemu ei kuitenkaan saanut vastausta. Minua pelottaa ihan kauheasti. Kummallisen näköinen joukko vain tuijotti eteensä. Kukaan ei edes liikahtanut. Tämän täytyy olla painajaista. En ymmärrä, nuo näyttävät zombeilta. Ja siinä samassa Teemu heräsi. Äiti, tule äkkiä tänne, minä näin painajaista. Apua! Mitä sinä oikein huudat täällä? Äiti, oletko se sinä? Minähän se vain olen. Tämä on uusi Halloween-asuni. Ajattelin näyttää sen sinulle. Seuraavana iltana äiti päätti lukea hänelle sadun, mutta ei suinkaan noidista. Ja sen pituinen se. Viimein Teemu sai nukuttu. Äiti, missä minun Halloween-asuni on? Jaakko tulee ihan kohta. Teemun ystävä Jaakko odotti jo pihassa. Vautsi, äiti, tämä on makea. Ja niin he olivat valmiina. Mutta minne? Tiedätkös mitä? Minulla on yksi idea. Ajatteletko samaa kuin minä? Juu, ei täällä ole muutakaan mitä ottaa. Otetaan nuo. Lelukaupan myyjätkin olivat valmistautuneet. No niin, lähdetään. Kaikki suuntasivat kaupunkiin, sillä siellä esiintyivät Halloween Monstersit. Mutta hetkinen, hehän ovat samat tyypit kuin Teemun unessa. Niin, Teemun äiti oli kertonut Teemulle menevänsä konserttiin. Ja sen vuoksi Teemu varmasti näki unta, mistäpä muustakaan kuin konsertin esiintyjistä. Vautsi, he näyttävät ihan samalta kuin unessani. Tuolla on muuten Harry Potterkin. Agentti 65, miksi seisot joulupukin takana? No minä varjostan häntä. Luulen, että hän saattaa olla rosvo. Niin, kaikki Lego Cityn asukkaat olivat pukeutuneet naamiaisasuihin, eikä heitä voinut tunnistaa. Oletteko valmiina? Nyt tulee thrilleritanssi. Kaikki hyppäsivät musiikin pyörteisiin. No Teemu, mitäs pidit konsertista? Juu, se oli hyvä, mutta hei, kuka tuo on? Kenestä oikein puhut? Lähdetäänpä sitten kotiin. Teemu ja Jaakko jäivät vielä konserttipaikalle. Näinkö oikein? Mitä kummaa? Mikä hänellä on hätänä? Minä näin itseni. Hän oli ihan tuossa vieressä. Se sama, joka oli siinä unessa. En minä näe mitään. Mennään kotiin, taidat olla aika väsynyt. Kenet Teemu oikein näki? Jos ei se ollut Teemu, sen oli pakko olla. Kukapa muukaan kuin kummitus. Oikein mahtavaa Halloweenia kaikille ja kiitos kun katsoit videoni. Nähdään taas, moikka!